Olisiko? Ainakin hetken aikaa toimi. Mutta sitten se vissii kokonaan katos. Olisiko? Eikö se puskuro? Ei vitun. Ainakin hetken aikaa toimi. No. Joo, katosko se ääni siitä kokonaan? Katos. Mutta sitten se vissii kokonaan katos. Otetaan 8. Pelin sisäinen ääni. Kuuntele tätä laitetta ja sitten kuunnellaan omaa ääntä. Niinku olisin humalassa. Joo. Joo, katosko se ääni siitä kokonaan? Vittu. Kato. Tuo olisi hyvä, kun saisi sillä lailla, että siinä ei olisi kovin isoa viivettä. Playing Stalker. Stalker. 8. Ei tästä tuu vittu mitään. Kuuntele tätä laitetta ja sitten kuunnellaan omaa ääntä. Sitten tämä mun mikiääni rätisee. Niinku olisin humalassa. Miten mä... Nyt se toimii se ääni. Olisikohan se siis kype? Se voi olla. Ei Alt F12 poistuu. Mä kokeilen tätä sillä lailla, että mä pistän Skypeen helvettiin hetkeksi. Joo. Jeesus, tätä paskaa. Tätä paskaa. No mulla ei oo ääniä ollenkaan tuossa nyt. Missä? Mä laitoin meikän striimiin linkin. Striimis. OBSn kautta ainakin saa suoraan mikiin pindattua siihen. Vittu. Kuulosta toimimaan. Striimääkö se Twitchiin? Joo. Mä laitoin sen mun striimilinkin siinä. Joo. Mutta mulla ei oo skypeä päällä, se ei oo skypeä joka tekee tämä. Striimi pois. Ei ku tiedätkö mikä se voi olla joka rikkoo tuo? No. Pitäis varmaan käyttää tuo Shadowplay ensin pois päältä kun vaihtaa noita asetuksia. Se voi olla. Tätä ei taastella näin pikkelillä ihan oikeetta. Eikö jaa kello näin pikkelillä niin on vittu 20-50. Tippuu aika kauas. Ei siis mä olin kato valmiiks tänne.
vähän skypeen puolelle tämä. Joo. Tää vastaat automaattisesti. Joo, niin vastaan. Niin se OBS striimi. Siellä on varmaan sitten minunkin ääni. On, valitettavasti. Sitä mä en yhtäkkiä saa pois. Mitä haittaa? Mä en tiedä miltä se kuulostaa muiden mikkien kautta, mutta tuo mun oma mikki on vähän... Tai mun oma nauhoitus on tässä nyt jotenkin vähän vitu ikävä. No, on tuota sääjän täällä Twitchissä vähän. No, niin. Ei tämä ainakaan mulla ota mun tuota tuolla videokardilla minkäänlaista hittiä. Tämä. En mä tiedä miten se pyörii se striimi varmaan. Ihan ok, kun mä en ole niitä asetuksia muuttanut. Pätkäs vähän se. Siis joo, kyllähän se pätkii varmaan, mutta... Joo, sulla on muuten sama homma. Sulla se risee omaa ääni tuossa striimissä. Joo, se voi olla. Mulla se risee omaa ääni omassa. Mutta... Mitä täällä nyt tapahtuu? No niin, se vittu kliini. Mulla on striimi päällä. No, mä laitan omaa striimini pois päällä. Missä? Offline. What? Tai minun striimi. Ei minun. Missä vitussa se on se kone? Tuo. Pärdäm, pärdäm. Pitäisikö mä asentaa se OCD? OBS. OCD. Kun sinä pystyy säätämään niitä... No en mä tiedä, pystyy varmaan Shadowplayssäkin säätämään sitä laatua. Mitä tämä nyt valittaa? Kirjaudu sisään. No, kirjauduttaa sisään. Tuolla tapee. Nyt lähti päälle. Päivitetäänpä tuo sivu. Se sanoo vieläkin, että... Offline, no niin. Se lähti vattaan. Live now. Legging Stalker. Joo, sehän on kyllä. Ei siinä oo ääntä. Missä? Minun striimissä. Mitä piste vittua? Fuck this shit. Tulee vitun monta vitun videota sinne. Saatana vittu. Eikä siin. Scan detected. Save and exit. Mutta PS. Missä se menee? Flight assist on. Mistä vitusta mä löydän OBS? Target destroyed. Tossa oli Wanted Eagle, oli 4,5 tonnia bountya. I almost feel bad. Joo. No oli sillä sentään shield.
tuossa se romu, mikä mä äsken. OBS. Joo. Download. Sekin on beta. Joo, mutta se on tällä hetkellä tai siis paras striimaussoftware, mitä on kaikki sitä käyttö. Kyllä pitää 2 bittiä. Joo, mulla on 64. Ei saa. Joo, mitä vittua, mulla se taas asentaa molemmat sitten. Silloin samalla, kun mä sain kyllä valita. 32 vai 64. Tähän malvarea minä asennat. Täällä on jossain nyt, mennyt. Nyt vittu laitetaan se Skypeen paska pois päältä. Mistä se laitetaan? Se on siellä asetuksessa, advanced asetuksessa. Se oli joku pop-out tai overlay. Vesileima. Tai... Somebody has this in Finnish. Miksi? Asetukset. Ei se minusta vesileimiksi, se on joku semmonen overlay-tyyppinen ratkaisu. Se on vesileima. Mutta ei se oo vesileima se systeemi. No, se lähti pois päältä. Joo, no niin. Lähetysasetus. Missä tuo menee, tuo vitun kone? Se on pakko olla niin vitun kaukana, että ei... No nyt sain saatana. Mihin tuota... serverille mä yhdistän tämän? Amsterdamiin vai Stockholm? Mulla on Stockholm. Sitten... sä ei sitä koodekia. Bitrateillä saat tuota... qualityä ylöspäin. Sitten mulla on se 300 tonnia se oma bitrate. Normaalisti ne käyttääkö ne 4 vai 6 tonnia. Ja mä lennän vittu pakki päällä. Ei vittu. Mä oon lentänyt viimeiset 2 minuuttia saatana pakki päällä. Ihmettelin, että miksi no ei vittu läheesti. Mun pitää... missä se on se beaconi nyt taas? Beacon. Aseta resoluutio kuvansuhteeseen 16:9. What? No siis mulla ainakin näytöt on 16:9. Jep, resoluutio. Jep, tuo on resoluution skaalaus. No en minä vittu voi sitä lähettää 4K:na pitsi. Se varmaan laittaa 720p. Ääni, toista laite. Mikrofoni. Push to talk. Ei oo päällä. Lisää asetukset. Optimum. Siellä on pyyttönä. Eikö anaako? Miten tuota tämä... miten mä... Twitchiin yhdistän? Sun pitää hakkee se... meet sinne sun dashboardiin, siellä on semmonen kuin broadcast key. Jossain sen laitat siihen OBS, niin se yhdistäis. Dashboard. Siellä Twitchissä. Joo. Niin siellä jossain pitäisi olla semmonen kuin broadcast key tai joku vastaava. Stream key. Joo, se just. Niin generate stream key ja sen sitten laitat siihen... show key. Joo, niin sen sitten kopsaat siihen, missä se haluaa siellä OBS-asetuksessa. Stream key. Täytä. Asetukset. Asetukset. Pikaa näppäimet. Lähetys. Aloita lähetys. Laitetaan numbert plus. Pysäytä lähetys numbert miinus. Näytä OK.
target destroyed. Peli päälle ja mä painan plussa. Et ole lisännyt yhtään lähdettä. Haluatko striimata pelkkää musta? Ei, sun pitää laittaa siihen... siinä on se... Ne kaksi ruutua, niin... Se oikean... Kato, siinä on se... Joo, mä näen sen. Niin, siis siinä on ne kaksi semmoista pienempää ruutua siellä allalla. Jep. Niin niistä... Painat sitä oikean... Lisää oikean puoleen. Joo, siis lisää siihen... kaappaus. Peliruudun kaappaus, tai pelikaappaus. Vittu, kun sulla on se suomeksi! Game capture. Joo, ja sitten sieltä sen asetuksista, niin valitset sen peliin, mitä nää haluat striimata. Se pitäis tunnistaa, jos se peli on päällä, niin... Tunnistaa se. Joo. Niin valitset sen Elite Dangerous Clienti, vai mitä nyt ikinä haluatkaan striimata sillä. Noin. Joo, ja sitten laita se mikki. Se mikki on... Eikö se pitää varmaan kans laittaa? Joo, se on siellä settings ja audio. No, se on siinä jo. Joo, niin... Laita. Kyllä se lähti päälle. Pakkia! Se on Wanted Howler. Flight assist off. Flight assist on. Et jos ei vittu mikki kuulu, niin ei helvetti. Under attack. Ses on offline. Tuo se on niin kaukana. Holy shit. Mennäisin laittaa kaksi kerralla. Nuska. Katso, että onpa paksu pussi. Oh yeah, se toimii! Thank you, man. Joo, sitten kannattaa sun asetukset kattoo vaan. Flight assist off. Tämä ainakin sanoo, että... Mulla on vissiin liian kovat lähetykset päällä nyt, kun se ei... Paljon sulla on bitrate? 3000. Joo, niin on mullakin hyvin pyöri. Tai en mä tiedä, pyörikö se striimi hyvin, mut ei oo paljon tullut palautetta, kun ei oo kuitenkaan kattonut. Ei se pyörinyt hyvin. Tai minun striimi? Nee. Mulla on 2,5 mekkaa ollut aina. Joo, no pitää käydä muuttamassa. Muuttaako sen tuo... Tuossahan se näyttää paljon se on. Se on... 2700 jotakin pomppuja. No. Ai, perkele. Katsotaan ehkä saa suomalaisia vilkuilijoita. Tiedä vaikka tuo sakke tuli sitten. Tai vaikka Otsu. Otsu taitaa olla nukkumassa. Sitä ei ole näkynyt missä. Se nukkuu viime yönä 5 tuntia. Mä herätin sen siinä 9:00, kun ruvettiin lähtemään sinne. Niin muuten, me lähti taloppakin. Mikä? Aa! Talo. Kuka Otsoko se osti? Minkä? Häh? Toloppa lähti. What? Eikö mikä toloppa? Ajeltiin Ruottiin päin, toloppa lähti. Aa! Niin joo. Mä että nyt puhuttiin niistä ruskeista tolopista. Thunderin tolopista. Nee. Osti se Otsokin usko. Tiedätkö, minkä mä laitoin tähän mun hauleriin? No. Ota tuolla. Mikä vittu sen nimi on? Muuten...
Vitsin kirjoilusäännöt. No? Tiettyjä sanoja, joita ei saa sanoa. Vai missä tekstichatissa vai siis puheella? Puheella. Joo, mä en ole koittanut kattoo, mutta... Intermediate Discovery Scanner. Pikkuisen sillä saa massia aikaiseksi, kun pomppaa vaan johonkin ja skannaa. Olis vanteet normi... Anaconda, mutta 25 tonnia vaan pohon. Hallsimulaattori. Se on seuraava nimi. No, mulla on edelleen se apparently I have been to Mars. Sinä vielä oo siellä käynyt. En ookaan, perkelee. Mä kävin Jupiterillakin. Venuksella en käynyt mutkaa. Ups. I did do. Ammuitko nää väärää tyyppiä? En! Törmäsin tuohon anakondaan! Au. Jep. Menikö shield? Ei. Kaks rengasta jäi. No niin, no se on hyvä. Selviät hengissä. Joo, sillä mä tämän tapaan vielä. Tässä on noita systeemautoreita pyörii ympärillä, niin se on vähän... Tietyllä tavalla harmillista. Minä pompin tästä Ackerman Marketille, että mä voin vaihtaa Viperi. Joo. Tuo striimi pomppii. Kenen striimi? Minu? Minu. Joo. Se... En kyllä osaa sanoa, että mistä jo. Tämä ei oo yhtä hyvä kuin tuo Shadowplay siinä mielessä, kuin tuo... Täkkiä siihen tulee artefaktejä. Tässä skannerissa on makia ääni. Sullakin on siinä Viperissa se skanneri, ehkä. Mikä skanneri? Basic Discovery Scanneri. Onko kiinni? Ei. Sen kun assignit Fire Groupiin, niin se, sitä voi käyttää silloin kun assait ei oo esillä. Joo. Tuo striimi puskuroi koko ajan. Pitäis laatua pienentää. Pystyykö tuossa lennossa vaihtamaan asetuksia? Pitää jotain käyttää striimiä pois päältä. No sittenhän mä painan sen hetkeksi pois päältä ja sitten mä laitan päälle sen. No. Slow down. Hyvä. Ei se lähtenyt päälle. Se lähti päälle. Tuossa silti lähettää vielä melkein 3 000 tuossa. No. Katsotaanko se lähettää sen 30 sekkaa sen jälkeen, kun sä laitat sen striimin pois. Ei vaan mikä vittu, se pitää sitä yhteyttä tai joku semmonen siinä oli. Puskurit tyhjentää. Niin. Katsotaan vaikuttiko se tuohon. Vittu tuo chaffi on kyllä hyödyllistä tavaraa. Niin jo. Täällä oli jossain, oli... Niin, se anakonda räjähti. Enkä? Jep. En mä saanut sitä kuin 30 tonnia, mutta mukavaa reeniä. Niin, no se on ihan... Hyvää rahaa kuitenkin.
No joo. Ei oo vielä pätkässyt tuo striimi, kun mä käynnistin sen uudelle. Joo, kyllä tuossa alla ainakin sanoo, että pyörii ihan ok. Minun striimi, oman striimi linkkasin silleen. Sanon, että kattoo, että pyöriikö se. Mun. Ei vaan oma Niin. Käskepä kattoo minun. No perkele. Kyllä tuo äsken poskuroi. Niin, no tietenkin jos se kattoo sinun striimiä. Ei niin se katoo sitä. Ei se enää varmaan tietenkään, mutta ois se voinut kuulla. Kivoja ihan tässä oven tuntumassa nämä landing padit. Mä vittu suoraan maata kohti. Wanted aspi. 12 tonnia. Mine. En oo vielä myynyt edes lastia tänne. Ei vittu, älä sano, että se hyppäsi pois. No ei. Sieltä myytiin vahingossa varmaan wiperin pois tietenkin. Tykit, miks... Jaa, vittu ne lataa. Sitten lähdetään lentoon. Kiinnostaiskohan Sallaa tämmönen peli? Jaa, paha sanu. En usko. Se pelaa sitä Dragon Age. Jaa, hyvin. Tää Viperilla on kiva lähteä boostilla ulos näistä. Oh. En tee sitä nyt, kun en oo vähän aikaa lentänyt tällä. Tällä tulee porukkaa vastaan vielä, niin... Scan detected. Tuhan... Paljonko sä oot vaan? 1500. No voin mä sit laserilla tappaa. Native language. Mä en osaa englantia kunnolla enää vitrata sen kertaa. No se. Mäkin laitoin, että se on suomeksi se striimi. Mutta kun ei jaksa alkaa englanniksi. Jauhamaan. Tulossa navibeaconille. Joo. Miksei se ota nyt esille sitä Discovery Scannerin? Aivan, se on Fire Group 2. Vielä hetki Beaconille. Katsella tuota
Sen melkein vois hakia sen track IR joku päivä tässä. No. Chattikin on ihan hiljainen. Mä otin sen pop-outtina tuon toiselle ruuulle, että voi seurata, kun tulee niin vitun huonosti normaalisti seurattua. On toisella ruuulla koko sellai. Mulla ei, mä en jaksa sitä omaa striimiä, niin kattoo samaa aikaa kun pelaa. Enkä minä sitä kato, kun on vaan tuolla. Tai siis pitää ees siinä. Onko nää täällä Beaconilla? Ihan justiin. Klikkailee alaspäin. Joo. Nyt sä vissiin hyppäsit, tuliko nää justiin? Eh. Nyt oli Cobra, joka tuli. 2 1 Boom. Tulos. Joo, nyt näkyy tuo sinun merkki. No siinä se vissiin meniikin. Jep. Ah, nyt mulla on samassa napissa Kill War Run Scanner ja tuo Discovery Scanner. No on, siinä on makia ääni. Sillä ei ole minkäännäköistä bountia. Mä tuun lentää muodostelmaan. Jos kyllä kätevää sen muodostelman saisi päälle. Meni vähän läheltä. Tuolla ammutaan. Joo, mä näen. Pyyttoni. Mä yritän saada skannattua tätä adderia. Se ampuu aspia. Se aspi on minun. Tämä adderi on minun. Jos sillä on bountia. On sillä riittävästi. Mä jiin vähän sen hutiin. Vähän tänne nyt sieltä. Incoming missile! Onneksi on chaffia. Niin oli näköjään tällä mun kaverillakin. Flight assist off. Sinne meni adderi. Flight assist on. Missile! Flight assist off. Flight assist on. Scan detected. Wow! Mitä tämä pyyttoni sanoo? Pitäisköhän tuo skanneri ottaa? No. Kokeile nyt skannata se loppuun asti. Tää sanoo vieläkin mulle, että joku ohojus on mun peräänsä. Joo. Target destroyed. No record. System authority vessa. Tää kyllä kohta lähtee lattaamaan. Joo, mulla vielä on tullut. Missä se ohojus on tulossa? Apua. Pysähy vaan, ei se soo ykkösellä tapaa. Mitä vittua, täällä on valakonealus. Valakonealus? Niin, tää on semmonen valakonealuksen merkki. Siis nää on niitä... Eikö täällä on homing mine? Missä vituussa? Enpä mene sen läheen. Tuossa. Mä yritän ampua sen. No. Täällä tapellaan tuo. Eikö sinä, niin sä ammut sitä vitu miinaa?
asuun nyt siihen. Liikaa vaadit. Asuu. Kuinka lähelle tätä uskaltaa mennä? Jaa, se on kuitenkin homing mine, niin... Se varmaan jossain kohtaa lähtee sua päin. Sitä mä tässä vähän niinku mieti. Tää on niin surkea tämä vitu. Sun biimileiseri näkyy aika kauas. Sillä on 1% HP:ta, mutta ei se räjähä. Se on, ei mun ruualla täällä enää oo ees. Jaa, no ilmeisesti. Se bugiitti. Pythonilla ei oo ees shieldejä päällä, ja tämä sanoo mulle koko ajan, että... No hyppää pois ja tuttakaas. Mitä se pitää tehdä? Mass of 18. Voi mennä hetki ennen kuin mä pääsen tältä pois. Mä voisin käydä siellä marketilla. Käy viemässä, mulla on 88 tonnia bountyä tossa. Frameshift drive charging. 4, 3, 2, 1, engage. Tässä tätä proxin valoa nyt polttaa. Ja se aurinko niin lähellä. No, katsotaan nyt mitä tapahtuu. Mille? Ei oo enää miinaa täällä. Niin. Aa, vittu, minä haamun ohi tuosta. Oi, saatana. Se vaan, että täällä ei oo enää kettä. Katsopa kuinka kaukana sä oot sitä piikkanista. Kilometri. No. En minä nyt niin tyhmä ole. Vihjaat se, just sille. Niin. Nyt on 40 metriä näppiikkö niin. Kolme tyyppiä tuli samaan tien. Addicted. Ei mitään rekordia. Se ehkä olisi hyvä tuo diskenneri ottaa tuosta pois. Meinaa. No meinaa. Koko ajan. Se on semmonen kunnon vittu dubstep bass. Vittu se. Joo, ensin vähän kiliinää ja sitten... Out of range. Ihan noin kaukana. Uustoista oli muistaakseni aika lailla heti tässä. Niin.
Ei kyllä tulis kannailemaan. Landing gear deployed. Docking successful. Engines disengaged. Näillä on mounteja. Mä tapoin sieltä kaikki, jolla oli. Ei oo ees toisissa systeemeissä bounteja. Klevehubilta sai jotakin. Eiku vittu, ei mulla outfittiinkin tarkoitus. Annon Asp. Leonard Gottschmark Elsl... Elää karkkaa. On sillä bountyä. No niin. Kilvarantskanneri toimii. What? Mä sain bountyä, kun mä hyökkäsin sen kimppuun ja sillä on bounty. Mut jos se ei oo siinä systeemissä. Ai. Mä tuolla skannerilla tee sitten mitään. No kun se on vähän just, että jos se ei oo tässä systeemissä se bounty, niin ne saattaa... Se toimii anarkisysteemissä helvetin hyvin se... Systeemi. Mikä vittu se nyt oli? Nobody goes there. Menkää hyppää pois. Pitää mennä Ackermanille asti, että... On voi maksaa pois. Niin. Ship released. Engines engaged. Landing gear retracted. Jaa, se on toisella puolella tähtiä melkein. Ackermani. Pituuton. Melkein. Ei ollut kaukana. Kokeilen nyt painaa sitä kaasua, ei se planeetta siinä vieressä haittaa mitään. Se ei tähän toisella puolella, niin planeetan toisella puolella. Niin joo, joo siellä se on. Sillä mä aina lennänkin, kun mä pistän supercruisen päälle, niin lennän ensin suoraan alaspäin, niin se ei oo ongelma. Mä aina teen vaan tasaisen mutka. Se ei kusettu automaattinen kaasu. Niin no se. Joo, no en minä tee tuolla Kilvaran skannerilla sitten mitään. Mulla se on kiinni, mutta en mä sitä oo käyttänyt. Myyn pois. Joo, niinpä se on aika lailla sama. Turhaa vie vaan sähköön. Laittaa toinen tuo Chaff Launcheriin. Niin, no ne yhtä aikaa kaksi. Niin. Mutta eikö ne pysty... Ootahan. Kyllä varmaan, että saa edes toista. No kyllä se ainakin mulla antoi sen vaihtoehto laittaa toinenkin Jeff Launcherin. Mutta ne no, pystyy laittamaan kato Fire Groupiin sille, että laittaa toisen ykkösen ja toisen kakkosen. Niin no sekin tietenkin. Yeah. Kyllähän sua väsyttää, vitun valehteli. Haukotuttaa, tylsää.
Space Truck Simulator. Plus minus 0. 2/5/3/5. 2/5/3/5. Hyvää juomatonta viin. Pitäis vissiin kysyä taas tämän lupaa dokkia ennen kuin mennään seinään. Seinään. Ei menty seinään. Sehän se kutonen nyt sitten on. Se olisi kiva, kun se näyttäisi, mihin mun pitää laskeutua. Se meni just niinku saatana... Tämä ei mene nyt niinku elokuvissa. Sekunnin sadasosa ohi tosta. Täällähän on väki. On se eskorti. Oh, 6878 tää maksaa. What? Eikö niin? 9 tonnin What? Niin siis kyllä nää sait sen bounty sinne muihin systeemeihin. Tapoitko nää sen tyypin? Joo. No. Niin, niin tähän systeemiin. Hakkermalla niitä sain sen. What? The fuck? Niin. Wanted hauler. 3 000. I almost feel bad. Ei oo vielä sen arvonen se 3 000, että pitäis... Hauleri. No ei se haulerista... Pelkillä lasereilla. Menee vittu 5 sekuntia. Niin. No, on ollut 15 tonnin haulereitakin. No on ollut joo, mutta ne on vittu... ...kerran sadassa vois... Mikä mitä? Mitä? Meikäläinen taitaa laittaa tähän en mä saa. Why not? Minkä ne olisit laittanut? Point defendus. Ahaa. Ei pitää saa utility monttia sun mitä saas. Ei tällä Ackermanilla myö niitä. No se. Karkoiskanneri. Sehän olisi kans, siitä tulee Wanted, jos sillä on stolen karko. Niin, nämä on tuota... 13 tonnin karkoiskanneri, range 2 killsää. 40 tonnia sillä on 3 kilsaa rangetuissa, mutta se on varmaan 2,5, koska 121 tonnia maksava on 3 kilsaa. No niin vaan. En minä sitten laita siihen mitään. No ei laita mitään. Saatana laita. Heats, heatsinkki launcheri. Niin sitä tarvii. Jaa. Ei oo vielä niin kuuma tullut. Vau, wow, mulla on 2 katsojaa. Vau. Wow. Mä en ookaan. Hei te katsojat, kommentoikaa. Please comment on my video. It sucks ass. Ai tuli. Ei. Ois vitun reilu. 2 mahdollisuutta, kuka siellä on kattomassa, niin... Tiedän kenelle valittaa asiasta. Saattaa mua sittenkin ehkä vähän väsyttää. Täällä on vaan ottaa suklaata. Vittu sinä ennen sun suklaat. Wanted no. Koopa. 13 tonnia. Minä ja minun suklaat, miten niin?
Sinä ja sinun suklaat. All I'm gonna say. Täällä on sanoa, että noin kulkee puraa porukassa. Sä oot clean ja sinä et. Ei nyt minä kyllä puustaa ohi isi. Jaa. Mulla olisi Federationissa, Alliancessa ja Empireissa bountoja hakematta. Vitu. Joka paikka huora. No mä tuli vissiin kaikki siitä yhdestä. No nyt on varmaan häätynyt tullut. Mikä vittu hyppää karra. Siinä on planeetta, joo. Ei vittu! Niin, se pääsi karkuun. Älä itke rumaa lapsi. Ota rusi. Tulee toinen. Älä itke rumaa lapsi, ota rusi. Tuo tähti on liian kirkas. Sillä jää joku tyyli 10 rossaa hullia. Sillä... Blow up in deep space, you motherfucker. Pitäisköhän laittaa hommin vähän torpedoja tähän. Ne vois olla ihan hyviä. On älyttömän kalliita ladata. Jep. Muutaman tonnin kappaleen. Niitä Dumpfire-hommia, niin se oli 12 tonnia laaki, jotakin sinne päin. 12 tonnia? Eikö ne laaki? No. Niin, siinä oli 6 putkissa. Mihinkään en osunut. Siinä meni aika paljon rahaa. No meni varmaan. No niinku uusi vuosi. Paukkuja taivaan tuuli. Jarru. Hyvä olla olemassa. Mä en näe sua täällä. Sä oot varmaan aika kaukana tuosta. Joo, mä oon. Kato. Ja haudannut. System operatiivissa. Katsotaan, mäpä tuun sinne piikkönen. 4 tonnin eagle. Joo, tuolla on vissiin tappelekin. 4 tonnin eagle. Joo, sinä nämä. I'm gonna come and steal it! Vähän myöhäistä. Joo, näkyy se räjäis. No, mä tuun lentää muodostelun. Niinkö? Jos mä saan sit vittu kiinni. Älä lennä pahki. En edes yritä. Mikä punainen siellä menee? Punainen. Jyselius Käpyaho. Minun aspi. Is mine. No! Yes. No, you not be killings. Frameshift charge detected. Frameshiftiä. Vapaata riistaa. Saat ampua niitä. Joo, minä ammun jo. Jää, kuka mua ampuu nyt? Ei minä. En saanut siitä sitä bounty. Mä en sain se. No. 17 tonni. Mm. Tuota noin. Mua ampui joku.
En minä ainakaan tietää. Mulle tuli kans punainen jostakin tuolla kaukaa. Nämä sinä oot varmaan skannannut. Miksi näitä on näin paljon yhdessä läjässä? Joo. Hirviä läjää Sidewinder. Jos on kaikki samaa saporuokas. Jos yksikin niistä on Wanted, niin se on. Niin siis tässä on tämä... Eiku ne on... Näitä on neljä tämän haulerin kanssa menossa täällä. What? Makes no sense. Tuolla on kans hirviä läjäporukka. Täällähän on ihan älyttömästi väkiä. Kerrankin. Ne jätkää katos kartalta. Joo, mä lentelin vähän eri suuntaan. Mä oon täällä missä nämä Juselius käpyahoja kumppi. Aaaa. Oli Clean Sign Wanderi. Pyttoni. Joo, Clean oli se, jossa oot se... Boomeister Kork. Joo. No, siellä se käpyaho. No, täällä on joku Type 6 Transporter. Löytys nyt. Golden Cube. Clean. Täällä on joku Commander Jack Slater. Pitäisköhän tuo skannata? Ei, se kannata. Unknownia tuo se. Joku lensi melkein. Päälle! Ääränappi. Kun ajattelin vaan yrittää matchata velocityn tähän ja... Sitten ruveta... Free flightia vähän se. Mä on niin peru hankalaa välistä, että... Juselius Käpyaho on Wanted. Se on varmaan törmänny johon. Se ampuu jotakin. Se on 120 krediittiä pound. Niin on. So fucking what? Scan detected. Se ampuu tuota hauleri. Ei transporteri, type 6. Pitäskö mennä auttamaan? Ei. Ottaa että se tuhuaa sen, niin se saa ison pound. Se lähtee karkuun. Eikö se ottaa hirviä attack runiin täällä? Niin, ja sitä ampunulla vitun kannone. Good luck with those shields, man! Sillä ei oo kohta enää siellä. Mikä on sen perseessä kiinni? Joo, minä oon sinun perseessä kiinni. Au, au. Kaasu tää sille boostia! No. Mitä? Mä menin boostillaan sen persettä pahki. Pikku se ampu lujaa ohi siitä. No pyyttoni saisi olla vante. No joo, se pyyttoni varmaan hyökkää kohta tuon Juseliuksen kimppu. Ei sitä tuu vante, niin se toinen on vante. Niin niin, mutta se Pyytoni hyökkäs sen Juseliuksen kimppuun justiin.
Lennetään tämä pyyttonin kanssa muodostelmassa. Mä voin ottaa vasemmalla jonkun... Tämä ei ole niin nopea liikkeessä. Nää vejään tässä alaspäin. Nokka sitä kohti. Se kääntyy. Näp, näp, näp. Äläpä nyt sinä käänny kovin lujia. Proximity. Kuka mun perseessä lentää? En tiedä, mä olen näiden lentä pyyttonin perässä. Jos mennä sen eteen, niin se ampuu minua. No, osuu nyt minua. Se osuu suhu, jo. Tuliko siitä vaan? Ei oo vieläkään vaan. No, joo. Kun nehän on nyt vähän pätsännyt sitä. Uup! Joo, proximity alertti. Joo, saattoi olla pieni impakti. Meikäläiseen vai? Joo. En minä huomannut. Joo, onko se shieldit kävi ainakin toisin? Ai! Au! Ai! Scratch! Toi jättää maaliin jälkiä. Huhhuh. Veti nimittäin aika paljon runtua tuo... Pyyttoni. Kyllä ei sitä äsken, kun se kääntyi päälle. Älä käänny! Nope! Tehän tämä pakilla onnistuu seurata tätä. Ei kovin hyvin. Mitä se ampuu? No, homing mineja. Wow. Huh. Meinasin jäädä niitten alle. Biikkani on 30 kilsaa matkaa sinne hyppäs äsken pari uutta. Näkyy ne viivat. Täällä on aika paljon niitä miinoja. Tuolla takana joo. Niitä tulee ihan koko ajan lisää. Mutta kun se ei oo targettinut meitä, niin ne ei vissii meitä ottaa sitten. Toivottavasti ainakaan, mutta mä lennän itse tonne näypiikkönille. Nää on sun peräs. Mitä nää näpyytät? Boostia. Aa, mä en jaksa boostuna. Mä lennän kanssa. Kaasu pois. Main. Mä olis ehtinyt skannata sitä. Mitä vittua? Haluanko minä edes tietää? Se ei ota damagea. Jälleen kerran game. What the fuck? Dice, please. Näetkö nää tämän aluksen tässä? Ei, mä menin skannaan tänne tähän hauleriaan. Joo. No. Mä skannaan tuo adderi. The basically se on taas tommonen pukittanut... ...alus tuossa. No. Mä adderi on wanted. Eikä sillä oo shieldia. Main. Nää ihmettelin kyllä, kun vauhti meni nollaan tuossa. Paljon sillä oli bounty? 1980. Mä en oo tappanut sen yhden vittu 3 000 haulerin tällä runilla. Täällä on toinen alus, jota mä en voi tuhota. Ei siinä oo mitään mulla.
siinä suunnassa, mihin sä ammut, niin sinne ei näy mitään. Älä minua ammu. Se on 172 metriä minusta. Joo, ei näy. Jää tuo. Vaikka. Kuka sinä? System authority, no minä sinua. Siis... Tässä näin. Ihan siis mä sinä pyörin, ei sinä näkynyt mitään alusta. Jos sinä tuut nyt nokaat mua vasta. Oota hetki. Skannaan täältä nämä pois. Jaha, mä menin läpi siitä aluksesta. Joo, ei, mä hyppään pois täältä ihan suosiolla. Ei, nuo molemmat wanted ja ne bugittanut tuohon. No. Jeff low power. No, 23 tonnia bountia tänne eräävaten freelle. Tää ei taas vähän aikaa ollut mitään muuta kuin niitä clean. Sehän se on. Sehän se on tuossa. Joo, kata minäkin hyppään pois tältä. Pitäis mennä johonkin toiseen systeemiin välillä. Eikö mä hyppäsin vaan suoraan takas. No sit. 10 kilsan päähän. Ihan vaan sen takia, kun ne oli bugittanut ne perkeleet siihen. Onko tuo sinä? Oot se varmaan sinä. Nyt tuli taakse. Eagle. Clean Eagle. Toinen Eagle. Lily Pond. Se on clean kans. Entä tuo Sidewinder? Elää vaan sanoa, että se on paikallaan. Sekin on clean. Vai Chris Jones. Ei se ollut paikalla. System Authority vessille. Let's not kill him. Scan detected. Vai tapetaanko? Ruvetaanko vaan tappaan kaikki mahdolliset mitä tällä no löytää? Ei, mulla ei oo rahaa semmoseen. Ei mullakaan. Mennään vaan joku pari kolme tappoa, niin se on joku 300 tonnia. Pontia. Itellä. Niin, ain't nobody got time for that. Pakilla karkuun. Pysykö peräs? Varmaan aika helposti 187 on maksaa. Joo, ei tarvinnut vähän aikaa kaasa pois, niin alkoi ottaa kiinni. Tuossa on adderi takana. Kliini. Ai? En mä kyllä omalla skrinnellä olisi osunut sun. Niin. Siinä näkee sen, että kuinka hyvin sulla toimii. Hahmotuskyky. Ei vaan, siis ei tullut niitä hittejä. Shieldeinkään. Näin. Minulla se kyllä rusaati. Eikä tuostakaan. Eikä tuostakaan. Ei tullut tuostakaan. Ei tullut, ei. No ei! Voit katsoa, ei tuolla ammutaan. Voit katsoa sinun striimi. En minä semmosia jaksa. Siellä on 120 krediittiä vittu. Se ampuu adderiä. Joka on clean. Whoops! Jaha, sinä hyökkäsit minuun kippuun. Sä oot wanted! Sä oot 120 krediittiä wanted. Se system authority ampuu sua. Eikä ammu. Ampuu. Eikä ammu. Minä otan mitään mistään. Ei. No minä otan sen 120 takaisin tästä. Se kiva, kun tähän saisi kaksi beamilaseria.
saahan siihen. Niin, että ne toimis. Kans. Niin joo, että riittäis virta. Mikä on punainen? Nyt sua ampuu joku. Eikä ammu. Ampuu. Muakin ampuu joku, mitä vittua? Mä hyppään pois täältä. Eikö sinä ammuit minua vittu? Voi vitu homonaama. Äitis oli homonaama kun sinut sai. Tämä on vaan mukavaa, kun koko ajan pitää käydä. Tulee ainakin reitti tutuksi, jos ei ollut. Tämä reitti on jo aika tuttu. Mm. Suoraan sinne ja suoraan tänne. Joku kaksi jaksaa katsoa vieläkin minun striimiä. Se näkyy, jos sinä on yksi, niin sä oot sinä ite. Eli kun sillä on kaksi. Oho. Eikä mulla ole näkynyt omaa tuossa. Omaa tarkastelu. Jos ei oo, jotain siis jos on kirjautunut. Joo. Voi vittu, sekin hyppäs karkuun, se ei varoittanut. Jos se vettää Silentilla karkuun, niin se ei varoita. No ei se voinu. No en mä tiedä, sillä oli kyllä puhuttu sielli. Saatto ollakin saanut. Hmm. Ja sitten sillä oli paras FSD. Eikö sekään varoita? Vaan voiko se hypätä vittu samaan? Ei se nyt ihan niin mene. Saisivat kyllä laittaa niitä, että mitään vähän tarkempia selityksiä. Mm. Niin kuin niillä Discovery-skannereilla, niillä kaikilla on sama selitys. Jep. Näytön mun ohjaimissa meni pimiäksi. Mistä tämä johtuu? Katoisko USBista yhtäkkiä sähkö? Ei, ohjaimet toimii ihan normaalisti. Kaatu se softa sitten vaan. Ei, kun kaikki muut valot palaa ihan oikein. Meni vaan tuo näyttö tuosta pimiäksi. Jos sä nyt sanoit, nyt sille näytölle riitti. Your warranty has expired. Tuleehan sinne sitä valua. Käytin vaan uspia pois. Joka voi tappaa pelin muuten. Mm, joo, niin voi. Se tehnyt sitä tällä kertaa. Piti laittaa näppäimistön väri punaiseksi nyt, kun pelaa edetän mätsää. Mm. Aivan tuu se elinliikahalkuutus. Kleveltä saisi parempia asseita.
No. Ja katsotaan mitä on tarjolla minun toisen laserin tilalle. Olisiko sillä jotakin jännää ja hauskaa? Ei varmaan. Burstilaserin tilalle. Torpedopilooni. Tämä on heatseekereitä. Mine launcheri. Nekin on varmaan aivan saatanan kalli. 24 tonnia tuo pelkkä launcheri maksaa. Ei, mutta siis ne... Ho! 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 No. Ei mitään. Mä vaan hohottelen täällä. Elää hohottele. Mä ahistu. Ei, kun mä vaan ostin tuohon alueassa. Minkäs? Jos tulet kanssani. Älä sitä torpedopyloonia sano. Ei, kun jos tulet kanssani sinne Beaconille, niin minä näytän. Mä oon täällä Beaconin. Jaa. No mä tuun sinne. Lock Destination and Super Cruise ja BOOM! Mä varusin sen paskaksi. Mulla on niin vähän noita bonteja kerättynä, että ei täältä ihan heti passaa lähe. Ei mullakaan ollut kuin 24 tonnia. Joo, no mulla on nyt ehkä 10 ton. Voiko sinä idiootti meni tampomaan minua? Niin. Siitähän minä ne rahat sainkin. Yeah, nope. Jugan shall be in the toinen paikka. Niin, no eikä sen tarvi olla kimballed. Niin, torpedopilooni. Minä en semmosesta mitään puhunut. No, mutta se on torpedopilooni vaikea lokaata, jos se, et, tuota, jos se ei oo... kimballed. Oli sillä ainakin vitun vaikea ampua silloin sillä dumpfirella. Ei, mutta torpedopiloonilla, kun tää aikansa... peintata sitä targettia, että se lokkaa ylipäin. Tää ootko varma, että mulla on semmonen? No musta vähän tuntuu. Heti kun hyppää sinne, pii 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 pii. Kuus missiles incoming. No muuten kuus maksimi. Ei saa enempää. Eikö saa reloade? Ei. What? Ei saanut siihen dumpfirenkaan. What the fuck? Kai se olisi joku moduuli tulossa, johon saisi niitä lisää, olisi ihan hyvä. Joo, ei haittaisi. Samoin noille, jos pitemmälle bounty huntille lähtee, niin noita luoteja. Niin, olisi ammorekki. Tää utility mountti, jos se ois... Patsi, niin on utility mountti, kun tulee ulos aluksista. Scan detected. Bam, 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 down. Eli tän musiikki. FSTS. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
1. Missä se menee? Vittu, kun se on nyt semmosessa saatana kuolleessa kulmassa. Sinä heiluttelet varmaan siellä päätäs ympärissä. Jep. Näin, all power to the weapons. I'm gonna need it. Ja jatkaa vissiin aika kaukana. Ei mun pitäisi sitä beaconilta olla, kun aivan sinä. Beaconi on... No on sinne 11 kilossa. Mä vähän boostanen sinne. Harmi, se oli kliini. Ei tehdä kolmat. Siinä, type 7 transport. Clean oli. Vantet pyytoni paljon silloin on. 18 tonnia. Saaks mie ampua sitä? No ammu kerran, mikä on, onko sulla railgani? Holy fuck! Mikä ase sulla on? Holy fuck! Particle cannoni, tai particle accelerator. Tämä on railguni. No, au. Tulehan esille sieltä. Flight assist off. Flight assist on. Ai, au, au, ai. Niin tosiaan ne ei vie yhtään energiaa multa nämä vehkeet nyt. Mhm. Älä ammu sitä ennen. No en. Sitten. Mä saan sen bountin talteen. Uskannaa. Se on varmaan tuo system authority. Mutta siinä on vain nää relkanissa se huono puoli, että niihin saa niin vitu vähän niitä laakeja. 31. Kyllähän tuo teki hyvää damagea. Otapa esille. Pysy sinä paikallaan. Oho vittu, älä liikuu. I'm not moving. No, se oli sitten omaa velosti, mikä se... Onko ne on allalla vai ylhäällä? Ylhäällä tuossa oikealla. Justiin siinä. Ah, siinä. Niin, se on tommonen. No, sulla on laser ja sitten tuplakannon. Beam, niin. Beam on tuossa ja sitten on tuo. Mitä on systemaatorit ja vesseli siellä skämmäämässä mahan koko ajan? Eihän täällä ole kettä. No ei, oikein. Hyvin heikosti. Ja no railgunitkin oli aika kalliit ladata muistaakseni. 200 laaki. Joo, no ei nyt sitten loppu. Se on... Ei se ollut. Saimmonen vajaa 100 tonnia. 202 tonnia maksaa 10. No ei se 60 tonnia. Ladata täyteen. Niin, 60 200. Jep. Ei pahaa, ei. Aattelin vaan kokkeella. Mietin, että laittaisiko 4. Joo, ei. Vittu, bankruptcy here we come. Mä voisin sitä partikkeleraattoria kyllä kokkeella. Se oli aika makia. Mutta ei se on large vai hukee, vittu. Mediumi. Ei se maksa kuin 1,2 miljoonaa. Joo. Ja on varmaan oliko leveillä. Mutta ainepäin sillä oli hintaa. No. Mä voisin... Ei tuolla tapeella. Enpä vielä lähekki. Käymään vessassa. Target shields offline. Mä otan tuo Viperi. Otan tuo Adderi.
Otan sen Viperin, mä otan sen Adderin. No, mä tuun pehmentää sitä mun railgunilla. Kärkesi osua kerran. Tähän mä kärkeä. Jaa, se on free man. Ai. No. Vittu tänne tuli porukkaa yhtäkkiä, ihan vituusti. Jep. No on kyllä jotakin muuta kuin porukkaa, no keltaiset tuolla. Mä petän sen main menuun siksi aikaa, mä käyn siellä vessassa. BRB. Okay.